Valepan valmentaja Harri Lehtimäki, onnittelut hienosta voitosta. Hurrikaani kaatu antoi kuitenkin oivan vastuksen lähinnä nyt kolmannessa erässä. Tämä oli runkosarjan päätös ja Valepa kiristi koko ajan tahtia. Loppua kohti homma toimi oikeinkin mallikkaasti. Nyt olisi yhteenvedon paikka. Joo, kyllä tässä niin kuin nousujohteisesti on menty. Että syksyllä oli pieniä vaikeuksia noiden loukkaantumisten tiimoilta. 2 kaveria oli sen syksyllä syrjässä ja nyt kun on saatu porukkaa kunnolla parsittua kasaan, niin tämä näyttää tosi hyvältä. Että meillä on nyt viimeiset 15 peliä, niistä 2 tappioa. Että en tiedä, onko Valepa historiassa ollut vastaavaa aikaisemmin, mutta kyllä tämä nyt näyttää tosi hyvältä tällä hetkellä. Ja nyt tänään saatiin Seppäsen Pekka tuosta ruotuun vielä mukaan, niin Pekka oli siinä hetken aikaa ollut loukkaantuneena, että hänen polveensa operoitiin silloin joulun aikaa ja nyt Pekka saatiin tänään mukaan. Niin nyt näyttää kyllä tosi hyvältä. Eli ei ollut mikään yllätys, että 4. sija runkosarjassa ja kotietu, eli tästä on hyvä jatkaa. No joo, kyllä se koko ajan oli kovan taistelun takana, että kyllä me nyt on nämä pelit pelattu. Tämä on ollut playoffsia meille pitkän aikaa, mutta eipä tämä yllätys, että meidän pelin perustaso on nyt, se on todella hyvä, että me ollaan tosi tyytyväisiä siihen ja tekeminen tuolla harjoituksissa. Siellä on semmoinen taistelu koko ajan ollut päällä tämän vuoden puolella, että sen tietää, että siitä ei voi tulla muuta kuin hyvää, kun näin tehdään töitä. Tästä on hyvä jatkaa, eli yli huomenna ollaan täällä tutussa Sylvään salissa taas ja televisio on paikalla ja vastustajana lienee Pii. Joo, nyt oli kyllä äsken tuolla tulossa tulosta, että Pii oli häviöllä, mutta se nyt nähdään. Mä oon koko ajan sanonut, että sillä nyt ei ole suurta merkitystä, kuka sieltä tulee vastaan. Siellä tulee tasaisia porukoita joka tapauksessa, kaikki ketkä tässä nyt on mukana ja kovia pelejä on tulossa, mutta kyllä me kovalla itseluottamuksella lähdetään näihin peleihin tämän kevätkauden jälkeen, että ei me kyllä ketään nyt pelätä tällä hetkellä. Se on hyvä asia ja tässä vaiheessa kiitellään Harri Lehtimäkeä ja toivotetaan erittäin hyvää jatkoa ja tsemppiä nyt heti yli huomenna perjantaihin. Joo, kiitoksia. Kiitoksia.